Hei, tämä video on sinulle, jos puhut jo hyvin suomea, mutta haluat puhua vielä paremmin. Olet matkalla todelliseksi äidinkielen puhujaksi. Tänään harjoittelet lauseita, jotka tekevät Suomesta elävää. Tunneita ilmaista, mielipiteitä sanoa, tilanteita kuvailla, kaikkea mitä tarvitset kuulostaaksesi oikealta suomalaiselta. Sanon jokaisen lauseen kahdesti. Sano ne ääneen mukana. Älä mieti liikaa. Puhu vain. Laita tekstitys päälle, jotta ymmärrät kaiken. Muuten olen kirjoittanut ensimmäisen kirjani elämästäni Suomessa. Löydät linkin kommenteista. Oletko valmis? Aloitetaan sitten. Tänään oli pitkä, mutta mielenkiintoinen päivä. Tänään oli pitkä, mutta mielenkiintoinen päivä. Olen niin väsynyt, että tuskin pystyn pitämään silmiäni enää auki. Olen niin väsynyt, että tuskin pystyn pitämään silmiäni enää auki. Tämä tekee minut todella hulluksi. Se ei vain toimi. Tämä tekee minut todella hulluksi. Se ei vain toimi. Se ilahdutti minua todella. En odottanut sitä. Pieni tauko. Ymmärrät suomea jo tosi hyvin, mutta ymmärtäminen ja puhuminen ovat eri maailmoja. Rakennamme ainutlaatuista 30 päivän kieliohjelmaa ihmisille kuten sinä, jotka asuvat Suomessa tai haluavat tänne, mutta eivät uskalla puhua. Ei tylsää kielioppia, vain 15 minuuttia päivässä. Varmista paikkasi jo nyt ja saat kurssista 30% alennusta. Linkki on kuvauksessa. Expatly, where speaking becomes living. Se ilahdutti minua todella. En odottanut sitä. Olen tosi ylpeä siitä, mitä sain tänään aikaan. Olen tosi ylpeä siitä, mitä sain tänään aikaan. Olin niin jännittynyt. Sydämeni hakkasi tosi nopeasti. Olin niin innoissani. Sydämeni hakkasi tosi nopeasti. Se ei valitettavasti ollut ihan sellaista kuin olin kuvitellut. Se ei valitettavasti ollut ihan sellaista kuin olin kuvitellut. Onneksi se meni hyvin. Olin todella helpottunut. Onneksi se meni hyvin. Olin todella helpottunut. Se muistuttaa minua entisistä ajoista. Ne olivat todella ihania aikoja. Se muistuttaa minua entisistä ajoista. Ne olivat todella ihania aikoja. Kaipaan joskus sitä vanhojen aikojen yksinkertaista elämää. Kaipaan joskus sitä vanhojen aikojen yksinkertaista elämää. Hienoa. Ilmaise tunteita suomeksi kuin äidinkielen puhuja. Tämä on todellista edistystä. Nyt siirrymme mielipiteisiin ja keskusteluihin. Tässä Suomi muuttuu todella jännittäväksi. Olen sitä mieltä,
että tämä pitäisi hoitaa toisin. Olen sitä mieltä, että tämä pitäisi hoitaa toisin. Se on totta, mutta ei pidä unohtaa, että se on totta, mutta ei pidä unohtaa, että olen varma, että tämä on paras ratkaisu. Olen varma, että tämä on paras ratkaisu. Epäilen, että se toimii oikeasti niin helposti. Epäilen, että se toimii oikeasti niin helposti. Kun asiaa katsoo tältä puolelta, se näyttää aivan erilaiselta. Kun asiaa katsoo tältä puolelta, se näyttää aivan erilaiselta. Ehkä voisimme tavata siellä puolivälissä. Ehkä voisimme tavata siellä puolivälissä. Olet siinä kyllä periaatteessa oikeassa, mutta haluaisin lisätä vielä, että olet siinä kyllä periaatteessa oikeassa, mutta haluaisin lisätä vielä, että minusta on ongelmallista, että se sivuutetaan niin usein. Minusta on ongelmallista, että se sivuutetaan niin usein. Yksi mahdollinen ratkaisu olisi edetä siinä askel askeleelta. Yksi mahdollinen ratkaisu olisi edetä siinä askel askeleelta. Kaiken kaikkiaan olen tullut siihen tulokseen, että se kannattaa. Kaiken kaikkiaan olen tullut siihen tulokseen, että se kannattaa. Luulen, että olemme ainakin yhdestä asiasta samaa mieltä. Luulen, että olemme ainakin yhdestä asiasta samaa mieltä. Hienoa. Keskustelet suomeksi kuin ammattilainen. Juuri nämä lauseet erottavat hyvän ja sujuvan puhujan. Nyt tulevat vertaukset ja kuvailut. Tässä näytät todella, mitä osaat. Kotikaupunkiini verrattuna täällä on paljon vilkkaampaa. Kotikaupunkiini verrattuna täällä on paljon vilkkaampaa.
Ennen oli kaikki paljon helpompaa kuin nyt. Ennen oli kaikki paljon helpompaa kuin nyt. Hän on sellainen, joka on aina toisten tukena, tapahtui mitä tahansa. Hän on sellainen, joka on aina toisten tukena, tapahtui mitä tahansa. Tunnelma oli niin kireä, että neulan olisi voinut kuulla putoavan. Tunnelma oli niin kireä, että neulan olisi voinut kuulla putoavan. Kahvila oli sisustettu kodikkaasti, lämpimällä valolla ja hiljaisella musiikilla. Kahvila oli sisustettu kodikkaasti, lämpimällä valolla ja hiljaisella musiikilla. Tämä elokuva oli paljon parempi kuin edellinen. Tämä elokuva oli paljon parempi kuin edellinen. Se maistuu aivan erilaiselta kuin odotin, mutta positiivisella tavalla. Se maistuu aivan erilaiselta kuin odotin, mutta positiivisella tavalla. Se tuntui kuin raikas tuuli pitkän ajan jälkeen. Se tuntui kuin raikas tuuli pitkän ajan jälkeen. Hän on muuttunut todella paljon viime vuosien aikana. Hän on muuttunut todella paljon viime vuosien aikana. Se kuulostaa aivan samalta kuin mitä minulle tapahtui viime viikolla. Se kuulostaa aivan samalta kuin mitä minulle tapahtui viime viikolla. Eroa tuskin huomaa, mutta sillä on todella iso merkitys. Eroa tuskin huomaa, mutta sillä on todella iso merkitys. Todella hyvä. Kuvailet ja vertailet suomeksi aidosti. Se kuulostaa tosi luonnolliselta. Jäljellä on vielä yksi osio. Nyt puhutaan arjesta, suunnitelmista ja oikeista keskusteluista. Tärkein jää viimeiseksi. Minulla oli oikeastaan muuta suunnitteilla, mutta se muuttui. Minulla oli oikeastaan muuta suunnitteilla, mutta se muuttui. Mietin pitkään ja päätin lopulta tehdä niin. Mietin pitkään ja päätin lopulta tehdä niin. En tiedä, mitä tekisin, mitä sinä tekisit minun sijassani. En tiedä, mitä tekisin, mitä sinä tekisit minun sijassani. Olen kokeillut sitä aiemmin, ja se toimi todella hyvin. Olen kokeillut sitä aiemmin, ja se toimi todella hyvin.
Olen tottunut lukemaan puoli tuntia joka aamu. Olen tottunut lukemaan puoli tuntia joka aamu. Muutaman vuoden kuluttua näen itseni aivan eri paikassa. Muutaman vuoden kuluttua näen itseni aivan eri paikassa. Olisinpa tiennyt sen aiemmin, se olisi tehnyt kaiken helpommaksi. Olisinpa tiennyt sen aiemmin, se olisi tehnyt kaiken helpommaksi. Olen todella kiitollinen kaikesta, mitä olen kokenut viime vuosina. Olen todella kiitollinen kaikesta, mitä olen kokenut viime vuosina. Olemme tunteneet toisemme jo niin kauan, hän on minulle kuin veli. Olemme tunteneet toisemme jo niin kauan, hän on minulle kuin veli. Se oli yksi elämäni vaikeimmista vaiheista, mutta opin paljon. Se oli yksi elämäni vaikeimmista vaiheista, mutta opin paljon. En luovuta, vaikka se kävisi kuinka vaikeaksi. En luovuta, vaikka se kävisi kuinka vaikeaksi. Huomaan, että olen kasvanut viime aikoina tosi paljon. Huomaan, että olen kasvanut viime aikoina tosi paljon. Mahtavaa. Puhuit tänään Suomea Aidolla B1-tasolla. Ilmaisit tunteita, kerroit mielipiteitä, vertailit, kuvailit ja puhuit oikeasta elämästä. Juuri tältä kuulostaa äidinkielen puhuja. Harjoittele näitä lauseita joka päivä, niin nouset pian seuraavalle tasolle. Jos pidit videosta, anna tykkäys ja kirjoita kommentti. Kerro, mikä lause oli sinulle tänään vaikein. Jos haluat puhua suomea todella sujuvasti, kirjoita kurssi kommentteihin. Autamme sinua eteenpäin. Tilaa kanava, niin saat lisää suomi-videoita. Nähdään seuraavassa videossa. Teit sen tosi hyvin. Seuraava askel on puhua itsevarmasti. Varaa paikkasi 30 päivän kurssillemme ja saa 30% alennuksen. Linkki on kuvauksessa.